tapa tuoda esille viesti ja tuon muistaa aika helposti. Muutama tällainen ehkä enemmänkin henkilökohtainen havainto on vuosien varrella, itse asiassa vuodesta 2004 saakka, niin vierailu yli 150 koulussa. Ja pitää myöntää, että ne on aika pitkälti myös tämän ammatin suola, koska tässä ammatissa ei välttämättä ole aina sellaisia kokouksia, jotka on hirveän inspiroivia ja mielenkiintoisia tai kivoja, mutta nuorten parissa oleminen on aina sitä. Toinen huomio itsellä on yksi 5-luokkalainen ja yksi 8-luokkalainen, eli nuoren arki sekä ei-teinin ja teinin on tuttu kaikin puolin. Ei vaan omien lasten, vaan heidän kavereiden ja kaveripiirien ja harrastusten kautta. Itse olen paljon miettinyt sitä, että mistä johtuu syrjäytyminen. Ei varmaan ole yhtä sellaista yksittäistä syytä siihen, mutta sen tiedän, että jokainen porukka, kuten teidän esimerkiksi, jotka tekee työtä sen eteen, että nuori ei syrjäydy, oli se sitten vapaaehtoistyötä tai palkollista, niin se on askel oikeaan suuntaan. Ja tietysti ainoa mitä itse pystyn valtiovarainministerinä tekemään on säätämään lakeja ja hoitaa rahoitusta, että syrjäytyminen vältetään. Ja se on toki yksi keino. Kyllä se kaikki lähtee sitten loppupelissä ihmisestä ja inhimillisyydestä. Ja vastuusta, että pitää ei vain itsestään huolta, vaan myös ympäristöstään. Mutta ton tyyppiset viestit sitä pysäyttää aina. Nuorille yleensä sanon 2 perusviestiä, jotka liittyy mielen ja kehon hallintaan ja sitä kautta myös oman elämän hallintaan. Niin viesti numero 1, että olkaa elämässä aina uteliaita. Älkää koskaan kyynistykää, älkää koskaan antako kenenkään luulla, että se ihminen tietää paremmin sinusta kuin sinä itse. Joka päivä oppii jotain uutta. Se on ministeri on ollut kauemmin. Ei ole sellaista päivää, jolloin ei tulisi aha-elämystä, ja se on elämän suola. Se tarkoittaa sitä, että pitää olla koko ajan avoin mieli, eikä koskaan kyynistyä. Toinen liittyy kehonhallintaan, joka on aika tärkeä osa kuitenkin meidän elämää. Ja siinä aika pitkälti niin vastuu on itsellä. Ja olen itse miettinyt sitä nuorille sitä kautta, että ei ole mitään väliä, miltä ihminen näyttää, mutta sillä on väliä, miltä tuntuu. Ja siltä, miltä tuntuu, niin pystyy tekemään minun mielestä 3 asiaa. 1 on nukkua hyvin ja tarpeeksi. 2 on syödä terveellisesti ja säännöllisesti. Ja 3 on liikkua sopivasti ja ihan omalla tavalla. Noita ohjenuoria, kun me kaikki muodossa tai toisessa käytettäisiin, niin mä luulen, että siinä olisi syrjäytymiseen jo aika paljon ennaltaehkäisyä, mutta ei yhtä paljon kuin mitä Marttinen tekee. Kiitos työstä.